ajattele itseäsi jääkiekkoilijana? Periksi antamaton. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Aika hiljainen. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Saila. Mitä ilman et voisi elää? Koiria. Jos saisit valita minkä tahansa taidon jääkiekon ulkopuolelta, mikä se olisi? Mä haluaisin olla hyvä jalkapallopelaaja. Tää ei nyt tullut ihan yhdellä sanalla. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Mä olisin jalkapalloilija. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Mailairakkaaminen. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Siistiä. Aamu vai ilta? Ilta. Tee vai kahvi? Kahvi. Telkkari vai kirja? Telkkari.